Hyvät Kasselin kaupungin asukkaat, vanha vuosi on nyt päättynyt ja uusi tuleva vuosi alkaa pian. Toivon, että pystyitte viettämään joulun jälkeen muutaman rauhallisen ja rentouttavan hetken yhdessä läheistenne kanssa. Vuosien välinen aika tarjoaa monille meistä arvokkaan mahdollisuuden keskittyä olennaiseen, puhua tulevaisuuden suunnitelmista, tehdä tärkeitä ja harkittuja päätöksiä sekä kerätä voimia ja energiaa uutta vuotta varten. Edessämme on uusi vuosi täynnä haasteita, joihin vastaamme yhdessä ja joihin löydämme parhaat ratkaisut avoimen vuoropuhelun kautta demokraattisessa yhteiskunnassamme. Vahvuutemme kumpuaa näkökulmien moninaisuudesta sekä ihmisten erilaisuudesta, jotka kaikki yhdessä tuovat nämä näkökulmat esiin. Tulevaisuus, joka on edessämme, tarvitsee meistä jokaista yksilöä, ja se tarvitsee meitä kaikkia yhteisönä, yhdessä. Näkökulmiemme moninaisuus johtaa yhteiseen päämäärään, yhteiselon rauhassa ja vapaudessa meille ja tuleville sukupolville. Kassel on monimuotoisuuden kaupunki. Jo vuosisatojen ajan ihmiset ovat löytäneet täältä uuden kodin. Ihmiset, joilla on erilaiset taustat, taidot ja kokemukset, elävät täällä rauhanomaisesti yhdessä. Ja Kassel on paikka, jossa monet huolehtivat toisistaan suurella omistautumisella. Yhdistyksissä, aloitteissa, sosiaalisissa laitoksissa, kouluissa, päiväkodeissa, työpaikoilla ja uskonnollisissa yhteisöissä. Vuodelle 2026 toivon, että hyödynnämme näitä vahvuuksia edelleen. Nostetaan esiin se, mikä meitä yhdistää ja liittää yhteen. Kutsun teidät lämpimästi mukaan vaikuttamaan kaupunkimme kehittämiseen. Osallistukaa rohkeasti. Kehitetään yhdessä kaupunkiamme eteenpäin. Odotan sitä innolla ja odotan myös uutta vuotta, joka tuo mukanaan monia kohtaamisia ja keskusteluja kanssanne. Toivotan teille koko sydämestäni onnellista, tervettä ja rauhallista uutta vuotta 2026.